WordPress näyttää oletusarvoisesti uusimmat artikkelit sivuston etusivulla. Jos haluat kuitenkin tehdä oman ainutlaatuisen etusivun ja näyttää artikkelit jollain toisella sivulla, toimi seuraavasti. Kun olet kirjautuneena ohjausnäkymään pääkäyttäjänä, siirry kohtaan Asetukset, lukeminen. Kohdassa Etusivulla näytetään aseta valinnaksi sivu. Valitse pudotusvalikosta etusivuksi haluamasi sivu ja artikkeleiden sivuksi haluamasi sivu. Klikkaa Tallenna muutokset. Näin WordPress käyttää asettamaasi sivua etusivuna ja näyttää uusimmat uutiset, blogipostaukset ja muut julkaistut artikkelit asettamallasi artikkelisivulla.